ja se myös parantaa meidän julkista kuvaa eli brändiä ja myös meidän työnantajakuvaa, että meillä on niitä videoita siellä. HUS vastaa erikoissairaanhoidosta eteläisessä Suomessa. Tämän lisäksi meillä on joitakin erikoisaloja, joissa hoidamme kaikkia suomalaisia, joten aika merkittävä tekijä tässä maassa. Tämän lisäksi meillä harjoitetaan kansainvälisesti korkeatasoista tutkimusta. Meidän viime vuoden vuosikertomus julkaistiin semmoisena verkkoversioina, jota pystytään myös tabletissa lukemaan. Kun me ollaan saatu tarpeeksi tietoa tästä ja kokemusta, niin sitten me voidaan miettiä, että jos myös HUSari julkaistaan joskus tablettiversioina. Näkisin, että se olisi juuri näitä rekryvideoita, eli HUSlaiset kertoisivat 15 sekunnissa omasta työstään täällä. Me ollaan julkinen organisaatio ja me jaetaan kaikki meidän materiaali ilmaiseksi, eli me ei oteta maksua mistään. Me tehdään videoita esimerkiksi sydänkohtauksen hoidosta tai jostain tämmöisistä hoitotilanteista. Me ollaan viimeisten 3 vuoden aikana uusineet meidän verkkosivut sekä ulkoiset että sisäiset. Ja niihin on mennyt aika paljon aikaa. Me ollaan käytetty uutiskirjeitä sekä medialle että meidän sidosryhmille. Ja sitten tehty muutamia videoita, mutta tulevaisuudessa on tarkoitus tehdä lisää näitä videoita. Juuri tästä, mistä aikaisemminkin olen sanonut, tästä meidän erikoisosaamisesta, että meillä on kansainvälistä huippuosaamista tässä sairaalaorganisaatiosta ja näistä me halutaan kertoa näitä tarinoita. Ne on meidän tähtiä. Se on nykyaikaa, eli kun ihmiset on tuolla netissä, ne on tottuneet siihen, että siellä on myös videoklippejä. Ja sillä on niin kuin tärkeä rooli sellaisena herättäjänä. Ja se myös parantaa meidän julkista kuvaa eli brändiä ja myös meidän työnantajakuvaa, että meillä on niitä videoita siellä.